Mä olen kuullut, että monille, jotka on nyt lähtenyt mukaan tähän, niin viinan poisjätyn ja alkoholin poisjätyn jälkeen niin on paino tippunut, mutta mulla on lähtenyt ehkä semmoinen 194 grammaa, että mä en sitten tiedä, että ehkä mä en ole sitten alkujaan alkoholilla lihonnut, että ehkä se on sitten kaikki muut herkut. Vaikka omassa mielessä mä en edes ole mikään hirveä karkinsyöjä enkä makensyöjä, mutta ehkä mä sitten itseltäni huomaamatta käyn tuota karkkipussilla. En mä nyt tiedä, tekeekö alkoholia niinkään mieli, mutta siis olutta tekee mieli. Saunan jälkeen jalkapallomatsia katsellessa onhan näitä tilanteita, mutta ei nyt mitään ylitse vuotavaista. Kyllä mä oon ihmetellyt siis tuolla, kun joidenkin fiksuna pitämieni ihmisten Facebook-päivityksessä on, kun tämä alkoi, että joo, että nämä on niitä kampanjoita, että sitten ruvetaan kaksinkäsin juomaan, kun kampanja on ohi. Et ne ei ollenkaan nähnyt sitä, että että tässä ihminen yrittää niinku juoda vähemmän alkoholipitoisia juomia. Nähdään kuukauden kuluttua! Miten on? Vetääkö täysillä? No kyllä, tässä on tarkoitus. Päivä kerrallaan mennään, mutta sinne 83 vuoteen. Jätetään sitten lapsille vähän vuosia perinnöksi siitä. Hyvä perintö tulee. Joo. Niin siis se, että minun valintani on jotenkin niin kuin moittii sinua. Semmoisen niin kuin tulkinnan tässä tekee. Että jos mä oon juomatta vaikka 200 päivää, niin se ei todellakaan liity siihen, miten sinä elät omaa elämääsi. Mutta jotenkin ihmiset ottaa tämän sitten niin kuin omaan itseensä, että olen nyt tässä huono ihminen, kun tuo on tuossa yrittää leikkiä jotain parempaa, vaikka ei tässä siitä ole kysymys. Ei me olla houkutuksia ollut ollenkaan, ei minkäännäköisiä. Niin, kiitos siitä, mulla on tuunia ollut ihan kivasti tässä ja tekemistä ja touhua ja niin päin pois. Että ei mulla ole käynyt mielessäkään, ei ole tullut sellaisia tuntemuksia, että tarvitsisi ottaa viinaa tai kaljaa. Tämä ei ole mennyt ihan hemmetin kivasti ja mukavasti.